Tasa-arvotyö on mukansa tempaavaa. Se on voimaannuttavaa, kun tietää, että sillä voidaan muuttaa maailmaa paremmaksi ja samalla se antaa voimaa myöskin itselle. Uskon, että Suomessa kaikkein sitkaimpia alueita on ollut korjata työelämässä olevia epätasa-arvoisuuksia. Samapalkkaisuus niin, että samanarvoisesta työstä maksettaisiin samanlaista palkkaa, on vielä kaukana toteutumisesta. Maailmanlaajuisesti minun mielestäni on tärkeää, että kaikki maailman tytöt, niin kuin pojatkin, saisivat laadukasta opetusta ja pystyisivät tätä kautta päättämään sekä omasta elämästään että myöskin tukemaan oman yhteiskuntansa kehitystä. Tasa-arvotekojen merkitys on sekä huonommassa asemassa olevien, usein haavoittuvassa tilanteessa olevien ihmisten auttamista ihmisarvoiseen elämään, mutta se on samalla myöskin koko yhteiskunnan harmonisoimista ja uskon, että siitä hyötyvät niin heikot kuin vahvat. Haastan mukaan ihan jokaisen. Tasa-arvotyö on siinä mielessä osa kestävää kehitystä, että on erittäin tärkeää, että eri valtioiden tai yhteisöjen johtajat ovat voimakkaasti antaumuksella mukana, mutta se ei voi toteutua, jos juuri sinä et ole mukana. Joten haastan sinut mukaan tähän tasa-arvoisempaan maailmaan.